vanhemmat, kutsuvieraat ja muu koulun henkilökunta. Tässä nyt seison puhepaperin edessä ja olen lopettamassa peruskoulua. Takanani on peruskoulu. Se kaikille pakollinen 9 vuoden koulunopeama. 9 vuotta kului paljon nopeammin kuin olisin koskaan voinut kuvitella. Uskon, että te kaikki vanhemmat muistatte, kuinka teidän ekaluokkalaisenne innoissaan pakkasivat reppuja ja haaveilivat ensimmäisistä läksyistä. Silloin kynän unohtaminen tuntui suurelta häpeältä, 2 kestävät päivät tuntuivat ikuisuudelta, parhaat tunnit olivat lukutunnit ja kilometrin koulumatkaan kului noin puoli tuntia. Hyvä, jos ruoan lämmittäminen mikrossa onnistui ja kengännauheen solmimisen oppiminen oli suuri uratyö. Unelmoimme, että kuinka meistä tulee prinsessoja, palomiehiä tai presidenttejä. Haaveilimme, mitä kaikkea kivaa voimme tehdä kasvaessamme isoksi. Päivä päivältä olemme oppineet näitä perusasioita, pieniä ja suuria sellaisia, ja iloitsemme, kun pääsemme nykyään jo koulusta 2. Kengännauheen solmimista ei enää edes ajattele. Läksyt eivät enää yleensä kuitenkaan saa elämäämme hymyilemään samalla tavalla kuin ykkösluokalla. Kynän unohtaminen muodostui yläasteen aikana toisille enemmän säännöksi kuin poikkeukseksi. Osaamme nykyään keittää pastat ja tehdä kastikkeen, ainakin suurin osa meistä. Perustaitojen ohella olemme myös kasvaneet muillakin tavoilla yläasteen aikana. Osaamme nykyään tehdä omia valintoja, jotka perustuvat meidän omiin toiveisiin. Vanhempamme eivät enää määrää, mitkä vaatteet huomenna on puettava kouluun. Kuvistojen ei enää tarvitse olla opettajan käskymä sininen kukka, vaan voimme tehdä savesta, piirtää tai muokata tietokoneella kukan. Voimme ajaa mopokortin, sillä meidän oletetaan olevan tarpeeksi kypsiä liikenteeseen. Olemme kasvaneet nuoriksi, joiden itsenäisiin päätöksiin luotetaan. Jokainen kahtaluokkalainen on joutunut tekemään tänä keväänä suuren päätöksen, minne meinaa jatkaa eteenpäin. Tähän se kaikki tuttu ja turvallinen loppuu, totesi paras kaverini Aino. Meidän oppilaiden lisäksi myös Kartsi on kokenut suuren muutoksen viimeisen 3 vuoden aikana. Käydessäni ensimmäistä kertaa äitini kanssa seiskalla Kartsissa hänen ensireaktionsa oli aivan niin kuin 30 vuotta sitten. Niin paljon Kartsi oli ehtinyt muuttaa meidän yläasteiden välissä. Onneksi pitkään unelmoitua romanttia alettiin toteuttamaan ja saimme nauttia vielä 1,5-vuotisen ajan aitoa vanhaa Kartsifiilistä ja Kartsirakennusta. Joulun jälkeen muutimme evakkokouluihin Kirkkojärvelle ja Järvenperään. Kartsiväelle oli suuri hämmennys, kuinka asiat voivat olla eri tavalla koulussa. Evakkoaika oli jokaiselle kartsilaiselle pitkä kivikkoinen tie pitkine koulumatkoineen evakkotiloissa kärvistellessä. Kaikesta selvittiin koti-ikävästä huolimatta ja uskon, että tämä kokemus opetti meitä, että kuinka iloisia saamme olla Kartsin säännöistä, yhteishengestä sekä mukavista tyypeistä. Nyt olemme vihdoin tänä vuonna kerääntyneet yhteen kouluun ja evakkolaisten lisäksi olemme saaneet ison porukan seiskoja sekä 10-luokkalaisia. Koulua käymme hienoissa uusituissa luokissa, joissa opiskelemme ainakin teoriassa hienoita, joskus ehkä vähän oikuttelevilla tekniikan hienouksilla. Olemme saaneet nauttia sisäpihasta, mukavasta koulunpihasta sekä upeista liikuntamahdollisuuksista. Olemme päässeet myös takaisin kartsihenkitunnelmaan. Oppilaskunta on järjestänyt parhaansa mukaan paljon juhlia ja tapahtumia ja kisoja oppilaiden iloksi. Tukarit ovat tutustuttaneet seiskat koulumme ja joka ikinen oppilas, opettaja ja henkilökunnan jäsen on ollut mukanaan tuomassa korteensa kekoon luodessamme kartsihenkeä. Minusta tärkeintä koulussa on, että jokainen viihtyy ja saa olla oma itsensä. Haluan, että 30 vuoden päästä Kartsissa vieraillessani saan kuulla kartsihengestä ja toivon, että perusteelliselle remontille ei ole vielä silloinkaan tarvetta. Se sama pikkutyyppi, josta alussa kerroin, on opiskellut nyt 9 vuotta ja kokenut suuren muutoksen etenkin viimeisen 3 vuoden aikana. Unelmat ovat useilla vaihtuneet ehkä vähän uudenlaisiin. Joku saattaa vieläkin haluta lentäjäksi, mutta harvemmin tulevaisuuden haavetta kysyessä kuulee enää prinsessa tai laulaja. Osaamme unelmoida asioista realistisesti. Meillä alkaa myös hahmottaa kuva, keitä me oikeasti olemme. Saamme ja meidän kuuluu erottua massasta. Saamme unelmoida mistä haluamme. Ja meillä on oikeus
ansaituista hetkistä. Kiitos myös kaikille opettajille, jotka olette opettaneet meille näitä äsken mainitseminen elämäntaitoja sekä ela- ja illatiivit ja sen, että hattua ei pidetä luokassa tai ruokalassa. Vanhempia taas haluan kiittää teidän antamastanne lähtökohdista opiskeluun, jatkuvasta tuosta teinien huonoinakin päivinä sekä siitä, miten mahtavia tyyppejä olette saattaneet tähän maailmaan. Vahtimestarille kiitos jokaisesta avatusta lokeron ovesta kiireaamuna unohtuneiden avainten takia, samanaikaisopettajaa antamastanne yksilöllisestä avusta silloin kun parapelit tai kalliolajit eivät meinanneet aueta, keittäjille kiitos hyvistä ruuista sekä kaikille muille kouluamme pyörittäville henkilöille suuri kiitos, että Kartsin arki rullaa päivittäin ilman suurempia mutkia. Rehtorimme Seija Väätäinen on ollut vasta 1 lukuvuoden kartsilainen, mutta on päässyt jo loistavasti mukaan Kartsin henkeen. Haluan kiittää rehtoria tästä ja toivottaa hyviä tulevia kartsivuosia. Oppilaskunnan puheenjohtajana haluan myös kiittää tämän vuoden hallitusta sekä ohjaavaa opettaja Susanna Silanderia ja toivottaa hyvää jatkoa hallituksessa jatkaville jäsenille. Auttavaiset tukarit ovat kiitoksensa ansainneet. Teidän ansiosta jokaisella koulun oppilaalla on henkilöitä pitämässä huolta, ettei kukaan jää yksin tai tunne itseään ulkopuoliseksi. Puhepaperini alkaa lähestyä loppua. Tänään on viimeinen päiväni virallisesti kartsilaisena, mutta kuten kollegani Markuskin talvella totesi, kyllä se vain niin on, että mies voi lähteä kartsista, mutta kartsis ei ikinä lähde miehestä.